Olipa kerran Oidipus loistava kaunis poika, Korintin kuninkaan ja kuningattaren ainoa perillinen. Hän kasvoi tulevana kuninkaana ja sai parhaan mahdollisen kasvatuksen. Opiskeli suurella intohimolla kaikkea mahdollista. Tieteitä, taiteita, historiaa, retoriikkaa ja sotataitoa. Kaikki pitivät Oidipuksesta ja hän itse piti kaikista. Hän oli sekä ylimysten että kansan suosiossa, ja jo melkein yhtä suosittu kuin rakastettut vanhempansa, kunnes sitten eräissä pidoissa muuan juopunut huusi Oidipukselle: sinä et ole isäsi poika, sinä et ole äitisi poika, et ole edes Korintista, etkä tuleva kuningas. Oidipus pahoitti mielensä ja meni puhumaan vanhemmilleen. Ja nämä vastasivat, ja Oidipus uskoi heitä. Hän oli heidän poikansa. Mutta tulevina viikkoina ja kuukausina hän ei pystynyt unohtamaan. Hän mietti ihmisten puheita, hän mietti itseään. Sanat kiersivät ja kalvoivat, pää jauhoi sanoja, kunnes sitten eräänä yönä Oidipus ei kestänyt enää ja lähti liikkeelle. Hän vaelsi kotoaan Delfoin oraakkelin temppeliin ja kysyi täältä kuten vanhemmiltaan, oliko hän heidän poikansa. Mutta viisas oraakkeli ei vastannut, vaan antoi ennustuksen: tule tappamaan isäsi ja naimaan äitisi. Tule tappamaan isäsi ja naimaan äitisi. Tule tappamaan isäsi ja naimaan äitisi.